Moi, tässä me ollaan. Meistä esitetään, tai siis musta esitetään nyt syytöksiä, että mä olisin tosi paha valtion vihollinen ja mä hyväksikäyttäisin niinku Heli sua. Musta on esitetty tämmösiä syytöksiä ja että mä niinku hyväksikäytän näitä uhreja, kun mä kerron Suomessa, mitä perheelle tehdään, sosiaalihuolto tai tuomaritkin tekee jotain ihan laittomia, niin tämmösiä syytöksiä on nyt tullut. Mä tiedän, niinku, tässä mä nyt oon Helinkaan ja mitä Heli niinku on mieltä tämmöisistäkin, että onko mä joku hyväksikäyttäjä tai joku kamala ihminen, kun me tehdään tätä lapsiperhetyötä. No ei tietenkään. Enkä mä itse halua, että Heli sanookaan hirveästi enempää, mutta tämmönen maa tää nyt vaan on, että niinku, mä pelkään tällä hetkellä, että niinku, mitä tossa tapahtuu tuolla Lohjalla, yksi perhe, missä äiti pakotettiin turvakotiin huostaanoton uhalla, ja mä näen tossa, mitä ton Outin äidille meinataan tehdä pakkopäätöksiä, sosiaalihuolto. Tää on aika hurja maa. Vauvoja viedään Espoossakin väkisin rahan takia. Tää on aika pimeät menoa meillä. Että ja sitten nyt esitetään mustakin taas kaikenlaista maanantaina oikeuteen. Todennäköisesti siellä tulee ihan poskettomia syytöksiä, vaikka mä oon niinku se vieraannuttamisväkivallan uhri ja mun lapset. Niin todennäköisesti muuhun esitetään ihan sairaat syytöksiä siellä maanantaina. Että semmonen maa. Ei me olla länsimaa eikä oikeus.